Tänään me tehdään mun lukujärjestys. Eli ensin laitetaan kellonajat. Mennään kaupan kylään. No nyt mä otin tällaisen. Niin kellon aika olisi 8-9. Oho, tuli vähän huono. Sitten on 9:10. Mä en nyt tiedä, että tulee sellaista niin pitkä, koska mulla nyt ei oo niin hirveesti näitä täällä. Se 12, ennakkoon mä katon. Joo. Jep. Joo, oli se. Mun pikkusisko siis puhuu tuolla joskus. Ups, tuli iso 12. Tää vähän liikkuu tää. Mulla on isot kädet. Sormet näkyy. Nyt se on 13:14. Hups, mä oon nähnyt yksin. Hups. Nyt toiset ihan kauan, mutta mä haluan tehdä tän siksi uudestaan, koska tää puoli näyttää tältä. Ja nää on vanha. Tosi vanha. Joten nyt me tehdään. Tämä on uudestaan toiselle puolelle. Ja ekana mä annan täällä meidän on 10 aamu. Meillä on yli eli ympää tällä tunnilla. Uunankin piti tulla. Vitsi, mun huono siellä. Uuna, älä kaiva sitä roskista. Tarkoitan siis suoraan. Kuvis. Oona! Ennakkaan. Tää aina huutaa. Mä en saa kirjoittaa. Vaikka mä oon nelosella. Äidinkieltä. Seuraavaksi ups, mä piirsin siihen äidinkieli. Miksi mä nyt kirjoitin tälle? Mä kirjoitin aika ylös. Nyt. Sitten on matikkaa. Oho. Ottakaa minuutti. Tiistain on aika pitkä päivä. Ja tuonen ei ole minä. En ole minä. Sitten. Tää on siis tosi vanha. Ja tää ei siis oo mun lukkari. Osaitan mun nopeutulta. Koska se minun joo. Uskonto. Okei. Ja ne ketkä tietää mun nimen, älkää kertoko. Hetuna. Aina. Ennakkaan. Okei, mä tää. Uskonto.
Sitten meillä on enkku, sitä eikä jne. Ups, tää ei tarkentanut. Ottakaa. Enkku, toi ei oo. Aikää. Miksi mä kirjoitin sulle? Oh my god. Saattaapa nähdä, osaanko uuden vai en. Koska tää on nyt mennyt vähän pilalle. Tätä toista puolta mä en aja tätä enää. Jos piirtää justiin tietokoneeseen. En onneksi. Au! Sori. Jumaa vaivaa. Sitten meillä on matikkaa ja mä en saa kirjoittaa! Kun nopein kun kirjoittaa matematiikka. Tolleen oudosti. Tolleen niinku ottakaa mä näytän. Matake. Tolleen. Mut siinä on niitä. Sitten meillä on matikan jälkeen meillä on 2 tuntia liikkaa. Hei joo! Eiku, onks mä nyt oikeassa päivässä? Meillä on tiistaina 6. päivä joo. Ei mitään. Liikka. Keskiviikko mulla on aika lyhyt päivä. Äidinkieli. Velkoa. Kyllä on kotiin, että mä niin lähden sitten niin niiden jälkeen. Mä en oo. Äidinkieli. Miksi mä kirjoitin äidinkieli, vaikka mun pitäisi kirjoittaa äiti? Mä kirjoitan siis tietokoneella sitä salapoliisitarinaa. Niin joo. Mulla taitaa olla huono käsiala, mut koulussa se on tosi paras. Mut kun kotona mä en jaksa ikinä kirjoittaa. Kun mun pitää siellä harjoitella yhteiskunnan opinkokeeseen. Yeah. Mut joo, mä näen. Unohinko mä jotain? En. Ops. Clean. Torstaikin on aika lyhyt päivä. Uskon. Mä kuulun. En mä halua kertoa, miksi mä nyt aloitin jotain tällaista. Meillä on tosi harvoin yllä. Oho, tuli A. Eiku U. Eiku mikä? Korjataan se uusi. Mä saan enää puhua suomea. Mäkin vasta äsken keksin, että mä menen niinku kotiin. Perjantai on aika pitkä päivä, sekin on 6 tunnin päivä. Mutta sitten joo.
Ekaksi meillä on yhteiskuntaoppi. En olekaan mennyt säädä näitä. No nyt mä sain tämän yhteiskuntaopin kanssa varmaan 5 minuuttia. Musiikkia. Ops. Ei tällainen. Meillä olisi tossa kohtaa nyt musiikin. Sitten nyt olisi niinku välkkä. Sitten niinku... Ei meillä ole välkkää tämän jälkeen. Sitten on musiikin... Onhan meillä musiikin jälkeen yksi välkkä. Sitten mennään päivän avaukseen. Sitten mennään päivän avaukseen tekemään äikkää. Ei oliko sekin? Joo. Sitten me mennään syömään. Sitten meillä on kuvista. Joo. Hetkinen, joo. Sitten taas säädetään. Aino. Oho. Ai ne. Oli vähän huono, mutta... Joo. Oho. Kirjoitinko mä tohon kotiin? Kirjoitin tohon. Mulla on niinku 2 tuntia täällä valinnassa, mutta sit mä vaihan uuteen eli kepparikurssin, joo. Eiku keppari-hommaa. Meiltä tuli lumet. Valinnassa aina. Noin. Sitten vaan säädetään. Ja mun pitää kirjoittaa B-ryhmä. Ups. Vedäkään mä kirjoitan mun nimeä. Mä en todellakaan näe mun nimeä. Mutta tässä tää nyt on. Voisin myös piilottaa tämän nimen, jos mä laitan tän kertaa. Taas tehtiin. Jalta sinne näyttää. Joo. Me voitais tehdä vielä jotain tohon alas. Vaikka niinku piirtäisin tollasia viivoja. Tollasia. Niinku ensin tähän sit mä niinku aina piirrän viivot. Että ei tehdä enää mitään. Niin mehän voidaan piirtää nää välillä. Tai mä otan ainakin paksumman, kun tää on kirjoituspine. Hups. Tulipä huonoja viivoja, mut me lisätään niin. Mä otan paksummankin, venäkään minuutti. No niin, jatketaan. Hups. Näkyis mun nimi justiin? En tiedä, mutta päivä se on. Pientä kun tosiaan hienoja. Tällaisia viivoja. Mä en oo mikään maailman paras viivojen tekijä, mutta... Jätän nyt näin vaikka. Toi pois edestä. Tässä nyt tuli vähän pitkä tästä videosta, mutta tää on mun eka kerta, niin on vähän vaikeaa. Ja mä en saa editoida. Mutta tässäkin tulee varmaan harjoitusta. En mä tiedä, jaksanko mä edes editoida. Tää paperi liikkuu. Näin on hyvä. Mä piirrän näihin nyt sitten nää viivat, koska mä en tee enää silloin mitään teille kuuluvaa. Hei, kuulostiks toi liian ilkeältä? Mun mielestä kuulosti, anteeksi. Mä oon joskus osannut tosi ilkeä.
Mä toivottavasti, että se on haitannut teitä. No ihan vivat. Piirrä nyt vaan jotakin tähän. Ups. No toi nyt meni liian liioituksi. Joo, tää nyt on ihan kauhealta viikasodalta. Joo, ehkä mä haen sittenkin huomenna uuden tällaisen. Tämä viiva kuuluu asiaan. Ups. Älkää lukeko nimeä. Se on kauhea. Joo. Wow, tosi hienoa. Mulla on näitä monia näitä värejä. Mä voin näyttää ne. Mä otin siis kaikki mun valinaisopettajalta tällaiset kynät. Ja totta, joo. Mä otan kynät vaikka tähän. Kirjoitan tää hitsiin. Mä voin näyttää nimeä. Tässä on tää, oliks tää ohut? Katsotaan. Ja ottakaa minuutti taas. Eli mä avasin nää kaikki niitä. Mun tää on nopea, ettei nää kuivu. Tässä on paksu pää sininen, vaikka se näyttää, että se on musta. Se on oikeesti sininen, mä voin vaikka näyttää. Otetaan tää, mutta ei näytä nimiä. Se on sininen. Ei, onko? On, mutta se näyttää keltaisessa vaan tosi eriltä. Venakkaa mä teen näin. Ettei niiden nimet näy. Niin tällainen. Se on siis se sininen, joka ei todellakaan näytä siniseltä. Niin se on tosi niinkun, mä en tikkaa siitä. Joo, tässä on ohutpää musta. Vedakkaa. Ja siis täällä mä joskus piirrän niinkun esim. Nimiä ja kaikkea sellaisia. Mä laitan nää suulla kiinni, niin älkää ihmetellä, jos mun ääni kuuluu sellaiset solraut. Ja tässä on sininen, ohutpää. Ja tälläkin on kirjoitan nimiä. Näistä tulee märkiä, koska nää on mun suussa ollut. Ymmärrän. Tässä on, onks tää ohutpää? No, katsotaan. Ohutpää musta. Hyvä kynä, jolloin äsken piirsin. Voin näyttää, jos tää toimii nyt. Piirsin tällä äsken, niin miksi sitä toimisi. Sitten tähän. Tosi hieno. Mä otan nää tänne mun. Mä saan nopealta sinitarraa, että mä pystyn keskittyä. Mulla on enemmän pulpetissa. Mutta mä en käytä ikinä sitä. Mulla on tosi vähän kyniä. Miksi toi kortti on auki? Mä etin sen kohta. Tää on hirveesti sanottavaa. Nää kaikki on melkein liiareita. Paitsi siis nää. Niin, ja tässä on punainen tällainen ohutpää. Joo. Näytinkö mä? Tää on vihreä vielä. Näyttääkö se sillä? Hyvä. Se nyt on hienoselta mun mielestä. Ennakkaan mä tätä kiinni. Nyt se on kiinni. Nyt mulla on näitä tarroja tässä. Nyt mä oon käyttänyt 2. Niin nyt kun mulla on siis... Ennakkaan mä hakea. Mä en koristella niinkun... Tai no, mä en hakenut paperia. Se on tosi tahmanen hyvin. Niin mun hepusille tulee semmonen riimurujen semmonen juttu. Niin mä en koristella tän takapuolen nyt. Takapuolen? Miksi sä sanoit tolleen? Tai siis niinku silleen... Tai siis, no tästä voi tulla vaikka tarrapidikä. Ei tästä mun hevosta riimaa tarvitse, koska niillä on jo niitten. Niin mä ajattelin, että mä teen tästä uuden, mutta mä en teekään. Mä teen nyt tästä tällainen tarrajutun. Mä käytän vaikka aikaa tätä. Ei mä isoa halua heti käyttää. Mä käytän sittenkin. Ootko mä tosin irti tälle mun säädölle. Katsotakaa hetki. Noin, nyt mä sain sen irti. Se kesti varmaan 2 sekuntia. Niin mä tais tähän
Tää on hyvä kirja. Eiku kirja, kun... Voi vitsi. Mä en tiedä, onko tässä kirja. Mä en muista. Onko se miljoon reunalla? Laitan sen uudestaan. Tässä nyt mä tehdään pöytää. Voi kakkaa. Miks mä sanon kakkaa? Oho. Lähti irti. Kesken liiauksen. Nyt sen pitäisi olla siinä tiukasti kiinni, mutta tästä tohon. Tää on tällaista puuta, mihin se ei liimaannu. Toivottavasti se nyt liimaa. Oottakaa hetki. No nyt mä laitan siihen jotenkin tasaisesti kiinni. Ja mä ajattelin, että pitäisikö käyttää nää 2 tarraa. En mä tähän koska niin. Niin mä käytän nyt tällaisen robottitarran. Ja se saadaan helposti pois, joten te saatte nyt vain nähdä tuolta hetken. Aika odottakaa hetki siinä silleen, että... Odottakaa hetki. Ja nyt tätä... Menee näin. Ja laitetaan lukraadia tähän takaisin kiinni. Ja saatiin puhelimesta pois. Mä voin vaikka... Mihinkä mä nyt laitan kiinni? Millä mä laitan kiinni? Ota tosta tämä vaikka. Sellaisen. Tarvitaan kyllä toinen. Tätä saa nähdä mitään täältä. Naamapaljastuksia ei. No bis no. Hei, näittekö se justi kun mä pidin näin? Näittekö mä tähän? Tää on tosi kauhea, mutta... Meidän mikroskin on tällaiset silmät. Ups, mikro meni päälle, mutta toivois mä. Ups. Nyt on valmis syödään tarrakki pois. Se mä voisin laittaa mun koulureppuun. Ja tässä samalla voidaan tehdä mun läksyt yhdessä. Tästä tulee ihan hirveätä. Ne on tässä. Mitä ihmeitä täällä mun repussa on? Toi viippas. Mun puhelinkuoret tosta tulee. Koska mun repussa on yleensä kylmä. Mun puhelimelle. Paperia löytyy. Ei sen semmoista. Ups. Mä en tiedä miksi mä oon ne kiinni, mutta ainakin sen saa avata. Miksi meillä on hiushaaleita? On tämän pienen kynä. Miksi mä just jätän 2 pienemmän kynä, mikä täältä löytyy? Valitse vaihtoehdot. Mikä seuraavista muodostavat perheet? Mistä seuraavista muodostavat perheet? Samassa asunnossa ovat. No tämä tietysti. Koska tässä luetaan, että mikä seuraavista muodostavat perheen. Sitten tässä olisi niin ekana samassa asunnossa asuvat opiskelijakaverit, samassa asunnossa asuvat vanhemmat ja lapset, samassa kaupungissa asuvat serkukset. Niin mutin tän samassa asunnossa asuvat vanhemmat ja lapset, koska siitähän ne tekee sen perheen, eli muodostuu perhe. Ja siis me ei ole todellakaan tällä sivulla. Kakkosvaihtoehto. Kakkosena. Miksi mä seison enää? Mä otan tuoliin itselleni. Miksi mä sanoin venaa? Tosi tyhmä sana. Jota mä sanon koko ajan. Ja tosis lauantai, jos kysytte, on tosi pimeät. Vaikka kello ei ole edes vielä 6:30. Avoliitossa oleva pariskunta on ottanut saman sukunimen. Ei voi hankkia yhteisiä lapsia, ei ole naimisissa.
Mä otin tän, koska en mä tiedä. Se on tosiaan väärin, mutta aivan sama. Siis, miksi meillä on tällaisia kysymyksiä täällä? Kumpi se näistä on? Se on varmaan tää. Minä saatte nähdä kohta, minkä mä otin. Otin Aan. Joo. Pia ja Niilo ovat avioliitossa. Jos Pia kuolee, Niilo perii Pian omaisuutta. Niilo ei peri Pian omaisuutta. Niilo ei enää voi käyttää heidän yhteistä sukunimeään. No miksei vois? Joo. No ei niin. En mä tiedä. Antaa mennä väärin vaikka kaikki. Suomen suurin kielivähemmistö on aivan sama. Saamelaiset. Mulla meni oikein. En mä tiedä. Muuttaminen maasta toiseen on harvinaista nykyään. Euroopan unionin sisällä melko. Joo, tapahtui yleistöiden vuoksi. Pakolliset ovat muuttaneet pois omasta kotimaastaan, koska he haluavat no. Tää me tehtiin jo ruokankaan. Mulla jäi varmaan ekarista kopit. Syö samasta jääkaapista. Joo, noin. Läksyt tehty. Koska mun piti täältä vaan ratkaista yksi juttu, jota te ette saa nähdä, mutta se on tehty silti. Joo. Onneksi toi on niin sekava nimi, että joo, nyt mä laitan kynät tänne. Koska seuraavaksi mun pitää laittaa sitten reppuun kaikki kamat. Ja joo. No niin, laitan tämäkin. Painakkaa minuutti taas. Noin, nyt se on kiinni. Laitetaan reppu. Laitan se tänne. Ja laitan sitten näin. Oho, mä otin koko ajan nimen. Oh. Laitan tää tänne. Te koko ajan näette vaan mustaa. Voi kakke. Nyt laitan tää tänne. Näin. Te täytyy varmaan edes pysymään näin nyt joo. Hei, tarrat. Ne pitää ottaa mukaan, koska mä en tiedä miksi. Laitan ne tänne. Sitten mä otan tän tästä, koska tätähän tarvii koulussa. Mäkin laitan se mun pulpottiin. Kiinni. No, voimme tehdä myös välipalaa mulle, koska mulla on nälkä. Joo. Ja sit tulee vaan tällainen pikku My Day, tosi pieni, joka ei edes My Day. Mut huomenna, eli sunnuntaina, tulee aamusta asti My Day. Joo. Joo. Mä syön... Otetaanko yksi hotdogi? Täällä on kyllä itselle sitten kolme jää, ei ne kaksi jää. Mä syön hotdogia. Lautainen. En tota voi ottaa. Se on mun pikkusiskon oma.
Se sai sen joululahjaksi apua nyt tapahtuu. Ja mä en saa käyttää muovilautosia. Koska mä en tiedä miksi tätä käytän. Otan jääkaapista kaikki mitä tarvii, et ette saa nähdä mitä siellä on. Koska niin. Asiat ei kaikki kuulu teille. Miksi mä kuulostan ne nilkeältä tänään? Mua vaivaa tänään joku. Nähän saatte nähdä. Ei oo ihmeellistä juusto ja ketsuppi. Juustohöylä. Mun ei todellakaan pitäisi kantaa kahta asiaa kerralla, mutta... Hei! Mut puuttuu yksi ja tärkeä asia. Mitä siihen pitäisi tulla? Hei, ne on kadonnut. Ne on 2 eri jääkaappia.